luokan 2 nämä muut sijoittuneet voivat hakea ruusukkeensa kansliasta ja 3 ensimmäiselle oli lisäksi tavarapalkinto. Tällä hetkellä olemme etuajassa arvioituihin aikatauluihin nähden, joten pyydän ihmisiä kiinnittämään huomiota siihen, että he ovat ajoissa paikalla. Luokka 3 alkaa siis 13.40. Eihän se Elli se Henna mene. Haluatko vähän limittaa tuossa? Joo. Eikö säilytin on kaikki? Lokaa vähän täällä, eli täällä lumikolla ei saada sitten, että me sinne. Se on niin paljon nyt heppoja. Kannattaa sunkin olla täällä lämmin. Näiks? Onko sillä punainen rosetti? Näiks? Mitä? Näiks onkin pahti? Ei. Tähän hyppäs. Tuli liian lähetettä kanssa. Kuka? Hyppäs pystyyn. Eikö siis pokkas takana ole, vai tuli liian lähetettä?